Santeri Hostikka 1-2 kotitappio AS Roomalle. Pettymys on tietty iso, mutta millainen peli oli? Joo, totta kai pettymys. Taas hävittiin kotona. Ihan ok peli. Pystyttiin mun mielestä haastaa pallollisesti Roomaa tänään. Joo, vähän semmonen tyhjä olo tällä hetkellä. Olisi vähän toivonut parempaa lopetusta tälle kotimatsille, että vähän jäi kyllä vähän harmittaa tämä tulos. Mitäs sanot omista otteista? Näyttää, että kun pelitempo kovenee, niin pystyt kuitenkin itse esiintymään omalla tasolla tai jopa se yli. Joo, totta kai nämä on hienoja pelejä, ainutlaatuisia pelejä, niin ei tarvitse paljon hakea ekstra latausta, että se tulee aika normaalisti ja syttyy näihin peleihin, niin nämä on hienoja pelejä pelaa. VAR näytteli taas tosi iso roolia tässäkin ottelussa. Taidettiin 3 kertaa käydä tarkistelemaan videoita ja mun mielestä toi David Brownin upea Eurogoal VAR-tarkistuksen jälkeen peruttiin. En tiedä, ootko nähnyt noita tilanteita, mutta ihan yleisesti mitä oot itse VARista mieltä? No joo, toi maali hylättiin, että olisi ollut aika hieno maali äijältä. No tänään molemmilta hylättiin 1 maali, et mun mielestä aika reilusti tänään meni. Mut jos siellä on rike, niin silloin se on rike, et ei kai siinä mitään. Niin, mitä sanot, mikä on tavallaan sun mielipide VARista? Ootko tykännyt nyt europeleissä, kun se on ollut? No on se mun mielestä ihan reilu, että et siellä nähdään, että jos on rike, mitä tuomari ei näe, niin silloin se löydetään sieltä, että periaatteessa ihan reilu. Kyllä. No, tähän päättyy kausi kotiotteluiden osalta. Vielä on 1 vieraspeli Betisissä. Nyt kun nämä kotieuropelit on takana, niin mitä sanoisit, millainen kokemus tämä on ollut tämä HJK:n eurosyksy ja eurokesä 2022? No joo, aina puhutaan kokemuksista, että totta kai haluttiin vähän kilpailla paremmin tässä, että haettiin voittoa totta kai joka pelistä, että kokemus tästä jäi, mutta olisi ollut monta peliä, mistä olisi ehkä ansaittu enemmän pisteitä, että vähän jää ehkä harmittaa, mutta pelisesti meillä oli ihan hyviä pelejä. Kiitos Santeri. Kiitos.